3 kylmäveristen tasoitus on jo matkana 2120 metriä. Paluuta niitä 45 000 tienanneet poissa numero 5 rannan pomo. Lähtö 3 vuorossa. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään pahoin laukkaa kiihdytykseen 4 Rantaniemelän Savu. 1 nompparilla johtoon, 2 Luraus rinnalle. Takamatkalta käynnistyy kovaa 8 Mitori kärjänä tuntumaan. Sisällä johtavan takana 3 Pihla Niitta. Rantaniemelän Savu taustalla vasta nyt ravilla jää kärjestä 100 metrin päähän. 5. matkaa taittaa 7 Zelos tuntumassaan 6 Tatuari pari mitan päässä. Karteessa johtopaikka vaihtaa omistajaa 2 Luraus. Kärkeen 8 Mitori kävi rinnalla, vaihtaa johtavan kantaan näin 1 domparilla sisällä 3. 4. 3 Pihla ja Niita. 5. 7 Zelos. Tästä väliä 6. on 6 Tatuari. 27.0 ensimmäiset 500 metriä. Tatuarista pidempi väli numero on 4 Rantaniemelän Savu. Kaikki osallistujat sisärataa pitkin, kun takakarteeseen mennään 3. lähdössä. Johtonimi on 2 Luraus. Teemu Okkolin ohjastaa. Takana on 8 Mitori, Antti Teivainen. 3. sisällä 1 nompparilla Hannu Torvinen. 5. sisältä toiselle kohoaa 7 Zelos, Tapio Perttunen. Lähtee etenemään kohti kärkeä. 4. sisäradalla on 3 Pihla ja Niita, Hannu Lindström. Muita on tavoittamassa myös 6 Tatuari, Santtu Raitala. Tästä väliä 4 Rantaniemelän Savu, Henri Bolström. Kierroksen tempo 27.8, kärjessä edelleen 2 Luraus. 7 Zelos sivuttautuu toista rataa pitkin nyt jo tuntumaan, kun viimeinen kierros käynnistyy. 8 Mitori johtavan takana 1 nompparilla sisällä 3. 3 Pihla ja Niita vaihtaa Zeloksen taakse toiseen ulos. 6 Tatuari edelleen mitan pari muista jääneenä ja 4 Rantaniemelän Savu muutaman 10 metriä pääryhmää perässä. Kohti viimeistä takasuoraa 2 Luraus kärjessä, toisella 7, Zelos johtavan takana on 8 Mitori, sitten 1 nompparilla 3 Pihla ja Niita, 6 Tatuari seuraavina, 3.500 täyteen näissä 26.0, laukka numerolle 1 nompparilla. On askelillaan, mutta jää kärjestä, kärkikolmikko muutenkin erottautuu, 2 Luraus jatkaa johdossa. 7 Zelos toisella, 8 Mitori johtavan kannassa. Sitten väliä 3 Pihla ja Niita, 1 nompparilla ja sen rinnalla 6 Tatuari. Loppukaarteesta matkaa maaliin reilut 300 metriä ja 2 Luraus johtaa. 7 Zelos etenee nyt aivan ulkopuolelle. 8 Mitori jatkaa johtavan kannassa ja tämä kärkikolmikko ratkaisee 3. lähdön parhaat palat. Luraus johtaa. 7 Zelos haastaa. Johtavan takana on Mitori nyt vailla kiriväyliä ja Luraus pitää otetta kärjessä. Zelos tulee rinnalle. Johtavan takana 8 Mitori, mutta kun on vajaat 100 maaliin 2, Luraus johtaa. 7 Zelos rinnalla. Mitori 3. Luraus, Zelos ja keulasta kestää 2, Luraus. Päätöspuolikas 29.7. Lähdön 4 esittelyyn aikaa reilut 13 minuuttia. Rata avoituu verryttelyajoille ja välissä siis pidempi verryttelyaikaa. Seuraava 4. lähtö käynnistää tuota 6-5 peli. Voittajaksi vahvistetaan 2 Luraus Teemu Okkolin tuloksella 27.6.
Lurausvoitto on kolmannessa lähdössä johtopaikalta. Anna ja Iisakki jo ja Nisulla omistavat. Päivi Miettinen ja Mauri Vileen kasvattaneet. Tiia Viljanen hoitaa, Teemu Okkoli valmentaa ja ohjastaa voiton. Lurauksella kauden ensimmäinen voitto. Irtoaa tuloksella 27-6. Oikein paljon onnea. Täältä saapuu eteen esittäytymään hieno Heppa Luraus ja Teemu Okkoliin. Paljon onnea. Oikein paljon kiitoksia. No, Luraus on koko kauden kilpailu kovissa tehtävissä ja tänään se sitten tulee, kauden avausvoitto 10. kilpailuun. Kerro, minkälaisen esityksen päätteeksi? No, kyllä tamma tosi hyvä oli, että kyllä tänäänkin oli kova lähtö jo paperilla. Mutta etukäteen vähän mietin, että jos keulaan päästään, niin siitä ajetaan niin pitkään kuin pelinvettä. Mikä siinä on, että jotkut hevoset siitä keulapaikalta suorittaa jotenkin pontevammin? No, kyllä se vaan näin on, että kyllä moni vaan niin kuin tsemppaa vähän paremmin kuin toisten takana. No, Teemu, tallilla menee tosi hienosti villimiehen tammakilvan voitto tuli. Kerro, onko sitä jo juhlittu? No, vähän, mutta kyllä vielä juhlittu. Mikä on semmoinen, aina totta kai vastata, että se seuraava lähtö pitää voittaa, mutta onko tälle kaudelle vielä jotain semmoisia tavoitteita, mitä tekisi mieli sinne kotia viedä? No, kyllä ensi lauantaina on tosi tärkeä kilpailu, että kaksi hyvää hevosta siinä mukana, niin ilman muuta yritetään ihan mansikka huulilla niin sanotusti päästä. Lämpimät onnittelut tästä ja paljon tsemppiä myös sinne lauantaille, Luraus ja Teemu Okkoliin. Oikein paljon kiitoksia. Kahdeksan ja puoli minuuttia aikaa lähdön neljä esittelyyn. Tuloerästys lähdössä 3 oli 2 Luraus, 7 Zelos, 8 Mitori, 2 7 8.